Mene. Kuvaks? Joo. No niin, mulla on puhuttu tästä monta kertaa, että mun pitäisi aloittaa vlogi, niin moni ihminen on pyytänyt sitä. Nyt mä aloitin. Ja niin mä en pysty itse tekemään näitä vlogeja, niin me otetaan tässä kaverin tabletilla tätä videoa, koska mun puhelimessa ei mun iPhoneissa ei toinen mikrofoni toimi, niin mä en pysty ottaa videon kanssa ääntä. Mikä on itse asiassa perseestä, mutta kun ei mulla ole rahaa, niin vielä huoltoon. Mut anyway. Tänään oli Korrilandiassa grillipailut. Vietiin mun keittiön pöytä pihalle. Tuollainen päivinään. Plus 1 akkara, koska meitä oli 5 ihmistä ja mulla vaan 4 penkkiä. Ja grillattiin. Oli makkaraa, kanaa, tulisia hornet-siipiä, kaljaa, hyvää seuraa, musiikkia, aurinko, ihan vitun mahtia. Kiitoksia Tarjalle, Ellille ja Topille ja Nikolle seurasta. Ja tässä oli mun ensimmäinen vlog-päivitys. En jaksa enempää päivitellä tässä, koska ensimmäinen vasta, että katsellaan joskus myöhemmin vähän lisää. Ja kiitos näistä ja hei!